Usein sanotaan, että taiteilijat maalaavat taululleen oman sielunsa. Mitäköhän tämänkin taulun maalaaja sielu on pitänyt sisällään? Vettä, kiviä, taivasta, pilviä, vuoristoa, niin poispäin. Aika sekavanlainen sielu ollut kyseisellä maalarilla. Entä sitten tää? Havumetsää, ei hyvää päivää sentään. Kaikenlaista ne taiteilijat sielustaan maalaavatkin. No, jos joku käsitys sielusta on havumetsä ja kalliovuoristo, niin olkoon vaan sitten.